kuka sä oot ja mikä sun nimi on ja mistä sä tuut? Mun nimi on Pasi Takkinen. Mä oon Suomesta kotoisin ja oon mukana Zeitgeist-liikkeessä. Good. Now, how did you find out about the movement? How did you join? And after you finish this, why do you support the movement and the resource-based economy? Mistä sä löysit Zeitgeist-liikkeen ja unohdin loput kysymyksestä? No jos aloitetaan siitä. Eli joku vuosi sitten, mä en muista tarkalleen, niin joku mun ystävä tai taisi olla työkaveri kertoi mulle sellaisesta elokuvasta kuin Zeitgeist, joka mä kuulin silloin, että siinä on kiinnostavaa poliittista kritiikkiä, tämmöisiä ehkä näkökulmia maailman politiikasta ja se oli erittäin kiinnostavaa. Mä katsoin sen ja se jäi tavallaan mun mieleen sitten se asia. No toinen kysymys taisi olla sitten, että kuinka mä liityin siihen. Et siitä oli jo varmaan vuosia tai 1 tai 2 vuotta, kun mä olin nähnyt ne elokuvat ja sitten mä jotain kautta vaan, mä en edes muista mitä kautta mä kuulin, että Suomessakin on niinku porukkaa, tämmöinen Zeitgeist chapter tai miksi se sanotaan. Sitten mä menin vaan johonkin tapaamiseen, mä katsoin netistä, kun kaikki tieto on siellä esillä, niin katsoin, että milloin siellä on tapaaminen ja menin mukaan juttelemaan. Ja siellä oli fiksuja tyyppejä ja päästiin hyvin juttuun. Now I answered only How you joined? yeah, how did I find out and how I joined, and we forgot the rest of the questions. No problem. That's why we make progress, all right? Yes. So now, why do you support the movement and why do you support the resource-based economy? Mm-hmm. Miksi kannustat ja tuet resurssipohjaista talousjärjestelmää? Jos mä aloitan siitä itse liikkeestä, tai siitä liikkeestä, niin kun mä näen se, mä erotan vähän sen, että mikä on Zeitgeist-liike ja mikä on resurssipohjainen talous. Niin mun mielestä tämä liike on hyvä siinä mielessä, että tässä on kansainvälisesti paljon nuoria ihmisiä mukana, jotka ajattelee asioista ja maailmasta aika eri tavoilla ja kriittisesti tähän sanotaan 1900-luvun ajatteluun verrattuna. Ja kritiikki on aina tervetullut ja pakollista, niin kuin historia on osoittanut eri yhteiskunnallisissa tilanteissa. Ja mun mielestä tämä Zeitgeist-liikkeen kritiikki, miten se saa esimerkiksi etenkin nuoret ihmiset ajattelee, niin se on tosi hyvä ja hieno ja se on tosi innostava juttu. Että se on niin kuin liikkeenä, se on oikein hyvä nuorille, etenkin nuorille ihmisille ja se vetoo hyvin. Ja sitten, pitäisikö mun siitä resurssipohjaisesta taloudesta? No, resurssipohjainen talous, se nyt on tietyllä tavalla yksinkertaisen määritelmänsä mukaan. Se on ekologinen ja ekologisesti kestävä sen takia, koska se pohjautuu resursseihin ja niiden määrään. Ja se ei kuitenkaan, se asia ei ollut semmoinen, mikä ensisijaisesti Zeitgeist-liikkeessä mua innosti tai kiinnosti. Mutta se tuli siinä ohella, mä katsoin ja totesin, että sekin kuulostaa, se on hyvin perusteltu. Ja toki moni tommonen ajatusmalli, mikä pystytään suunnittelemaan a priori ennen kuin se laitetaan käytäntöön, se voi saada kuulostaa ja tosi loogiselta ja hyvältä. Ja se kieltämättä kuulostaa sille, ja ne periaatteet, mitä se esittää yhteiskunnan rakentamisesta ja tällaisista yhteiskunnallisista suuntaviivoista, ne on tosi fiksu olosia. Mutta kuten sanoin, mä en ole niin perehtynyt siihen, ja että mä niinku haluaisin kun mä lähteä esittelemään, mutta se mitä mä oon siitä kuullut, kuulostaa kyllä täysin loogiselta. Ja näyttää siltä, että monet tämmöiset suunnittelijat, insinöörit, ajattelijat ympäri maailmaa, jotka funtsii näitä, miten yhteiskunta pitäisi järjestää, ne päätyy samantyyppisiin ratkaisuihin. Niin kuin esimerkiksi kun me tehtiin tätä ajanhenkielokuvaa Suomessa, niin todettiin Eero Paloheimon ajattelu kestävästä yhteiskunnasta ja niistä hyvinkin teknisiä ja pikkutarkkoihin menevistä ratkaisuista, niin muistutti hyvin paljon Jacques Frescon ja Venus-projektin ratkaisuja. Eli siinä mielessä se näyttäisi olevan yksi semmoinen tietynlainen trendisuunta, joka vaan on oikea.
Yeah, I'm finished with both of the questions. Now, so tell me something about the movement in Finland in general, how it started, how it developed, some greatest successes and also some of the problems. I can talk about my relations with it, but I have not. I was mostly with the movie project. Like I came to see meetings, and then already we were, hey, let's do this movie, and so and then Mauri, yes, and Mauri instead, he can tell, I'm sure, more about how it started. And so, yes, exactly. I guess you were one of the founders. Yeah. Yeah. Okay. So yeah, let's do it this way. You show your perspective more Yes, of this. yes. Know that you joined in and started with the yes, movie, oh, and yes. he will fill it up, and Aki and others will Yes. also talk. So then you have the whole That's picture. why we all repeat the same question so that I can choose, parts of every Yes. answer, so that most people will have their say in the movie. Niin, siitä kun me ekaa kertaa taidettiin tavata, niin ruvettiin heti tekemään leffaa. Se Joo. oli eka Zeitgeist-missä mun mielestä tavattiin. Niin. Ja mä aloitan nyt tän. Eli se oli yksi kevät, milloin se oli? Kevät 2010 mä menin johonkin Zeitgeist-tapaamiseen, mä näin siellä ihmisiä, juteltiin. Muistaakseni silloin puhuttiin Yrjö Kallisesta, joku oli löytänyt jonkun hyvän pätkän Yleltä, että se oli tosi innostavaa puhetta. Ja sitten joku kuukausi sen jälkeen, taisi olla sen kesän jälkeen syksyllä, menin taas tapaamiseen juttelemaan ihmisten kanssa ja sen jälkeen taisi olla Mauri, joka ehdotti, että tehdäänkö jonkinlainen videoprojekti, ei edes mikään ison tuotannon elokuva. Ja sitten me otettiin tekemään sitä ajanhenki-leffaa, eli oikeastaan miten mä oon ollut tekemissä ajanhenki Zeitgeist-liikkeen kanssa, niin on niin kuin hyvin paljon keskittynyt ja on ollut oikeastaan tämä niin ajanhenki-leffa-tuotanto. Mutta se on ollut iso juttu ja se on vaatinut paljon aikaa ja näin, mutta noin muuten en ole paljon ollut mukana sitten näissä muissa Zeitgeist-tapahtumissa tai aiempina vuosina. Okay. Now, you didn't talk much about Iron Henki, right? No, I just said I was mainly doing that. So, could you tell us just about the makings of the movie? How you gather material, how you work. When you finish, what happened, right? What happened in Finland after you finished the film? This may be a long talk. Yes, I know. So, and try to, put it into like modules, let's say. So Okay. you talk about one element quite briefly, then another, so that, And do you want some then I say, now I talked about how we found this idea, and then I tell it to you, and then I say, now I move to next. Do you want this kind of... So the interruption. Do you want I pause and... Well, Could I ask brief questions Yes, about exactly. people You who can- interviewed the material and so on? exactly. So, well, you know the But, best. and so- should we go by the timeline? I think that's the best. Okay, Like how yeah. we started, or... Let's do it. But then don't interrupt one another. Right? Just signal that you want to say something, Okay. and then have those silence between. Briefs. Ja. Haluatko vettä? Mä oon kyllä aika janosen näköinen. Tiedätkö, tohon vois laittaa. Joo, mä voisin tuoda. Joo. He will give me a glass of water there. Alright. Mä ajattelin, että ainakin voisi kysyä, että mitä me päätettiin meidän haastateltaviin. Tai mikä meidän alkuperäinen idea oli. Niin. leffasta. Mä oon aina kertonut ihmisille se, että miten me kolme vaan istuttiin siellä kattohaikara sit. Tehdäänkö leffa? Joo, tehdään leffa. Ja sit, Voisi alkaa siitä, ja sitten vähän jotain siitä alusta kertoa. Ja sitten voisi niistä haastateltavia, että miten päädyttiin vähän niihin. Joo. Sitten, että sitten löytyy editoijat. joo. Ja sitten mä voisin lähteä ihan, niin no joo, siis ehdottomasti. Kysellä jotain. Sitä fiilistelyä. Joo. Okei. Kiitos. I'm ready. Are we ready? Yeah. Joo, miten tää elokuva lähti käyntiin? Miten se projekti käynnistyi? Mikä se visio oli? Mä olin mun toista kertaa tapaamassa Zeitgeist-liikkeen ihmisiä. Se oli tapaaminen kattohaikara ravintolassa tuolla Sörkän lähellä. Ja sitten sen tapaamisen lopulla Mauri vaan ehdotti siinä, meitä oli muutama tyyppi, että pitäisikö tehdä joku videoproduktio, joku pieni esittelypätkä tästä liikkeestä. Ja oikeastaan jo heti samalla minuutilla se asia alkoi karkaa lapasesta, eli me alettiin jo suunnittelemaan, että mitä jos me tehtäisikin pidempi leffa, mitä jos me tehtäisikin
tavallaan Suomen oma zeitgeist-leffa, koska osa meistä oli jo ajatellut, että Suomessa on paljon tämmöisiä erilaisia ajattelijoita ja asiantuntijoita, joita me ehkä haluttaisiin haastatella just tämän asian tiimoilta. Ja se oikeastaan lähti tämmöisestä pikkuehdotuksesta ja me jo saman illan aikana alettiin ideoida sitä paljon pidemmälle. Ja oikeastaan se koko muotti sille elokuvalle, miten se sitten lopulta tuli meneen, niin se perusteet hahmotti jo siinä yhdellä kertaa. Miten me päädyttiin ottaa haastateltavia siihen elokuvaan? No yksi, minkä mä ainakin muistan, kun me mietittiin, että ketä me haastateltaisiin Ajohenki-elokuvaan, niin tämä Eero Paloheimo, joka on suomalainen insinööri ja ollut poliitikkona ja suunnitellut ekokaupunkeja, tavallaan muita kautta, niin oli huomattu, että sen ajatukset kestävistä yhteiskunnista ja kaupunkirakenteista tällaisista on hyvin paljon samanlaisia kuin Venus-projekti, eli Jacques Frescolla. Ja sitä kautta me ajateltiin, että me voitaisiin etsiä tämmöisiä vastaavia ajattelijoita kuin mitä ajan hengessä on. Sen jälkeen me alettiin miettiä, että kuka olisi hyvä asiantuntija kritisoimaan talousjärjestelmiä ja globaalia rahamarkkinataloutta. Siinkin sitten me keksittiin esimerkiksi Heikki Patomäki, Helsingin yliopiston professori, kansainvälisen politiikan professori, on kritisoinut paljon tätä. Niin häntä mietittiin tämmöisiä ekologisia, muunlaisia näkökulmia. Sitten tuli mieleen Tere Wadén, suomalainen filosofi, joka on pohtinut paljon tällaisia asioita. Ja Tere Wadén myös puhui tämmöistä, mikä on maailmanpoliittisesti tärkeä asia, nyt tämä öljyhuippu, peak oil, se on tosi, vaikuttaa moneen asiaan, niin hän oli aikaisemmin puhunut siitä aiheesta, niin se tavallaan sitten muistettiin, ai niin, Tere on puhunut tästä aiheesta, että tämä olisi yksi kiinnostava juttu kuulla osana tätä elokuvaa. Ja sitten se kasvoi se tavallaan, että mitä muuta me halutaan kertoa. Muun muassa nyt aika pinnalla ollut aihe ja ihmisiä kiinnostava aihe. Ja tärkeä aihe on tämä elintarvike ja ruoka ja ihmisten terveys. Niin Suomessa ylilääkäri Antti Heikkilä on paljon puhunut näistä asioista ja se on herättänyt myös, tai ollut sanotaanko kiistanalainen puhuja, koska sen esittää kritiikkiä lääketeollisuutta ja vallitsevia tämmöisiä ravitsemusnäkemyksiä vastaan, niin erittäin kiinnostava aihe ja hänet pyydettiin siihen mukaan. Ja tässä vaiheessa mä otan paussin silleen, että ketä muut meillä oli. Heikkilä, Patomäki, Wadén. Miksi me otettiin Jontti? Niin no okei. Sitten oli Valtaoja. I'm trying to remember who we interviewed. Valtaoja, Jontti. Vesa, Toliin. Iivarinen. Brade oli myös. Joo. No otetaan, mä heitän Valtaojan tähän eka. Sitten yksi haastateltava oli myös Turun yliopistolta avaruustähtitieteen professori. Sitten mä unohdin Esko Valtoja. Niin sitten me pyydettiin mukaan Esko Valtoja, avaruustähtitieteen professori, joka on mielenkiintoinen ajattelija ja osallistunut tosi aktiivisesti Suomessa yhteiskunnalliseen keskusteluun ja sillä on hyvin kiinnostavia tieteellisiä näkökulmia ja myös tämmöisiä tulevaisuusvisioita ja pohdintoja niin kuin tosi kiinnostavista aiheista. Niin hänet pyydettiin mukaan. Sen lisäksi meillä oli tämmöisiä henkilöitä, voisiko sanoa näin, että on mukana yhteiskunnallisessa keskustelussa omalla tavallaan ja erittäin kiinnostavia, mutta jotka ei ole tämmöisiä niin sanottuja tieteellisiä auktoriteetteja, koska totta kai meidän lähtökohta on myös se, että ei kyse kaikissa tämmöisissä yhteiskunnallisissa asioissa ole vaan tietynlaisista tieteellisistä, yliopistollisista, akateemisista auktoriteeteista, vaan pitää olla myös toisenlaista näkökulmaa. Siellä varmasti on ihan yhtä paljon totuutta. Muun muassa rap-artisti Jonttia haastateltiin, joka on ottanut erittäin paljon kantaa yhteiskunnallisiin asioihin omassa musiikissaan, sodanvastaista sanomaa ja kriittistä suhtautumista maailman poliittisiin tilanteihin ja tämän tyyppistä erittäin kiinnostavaa. Sitten muun muassa taiteilija Jani Toliin, hän taas omalta osaltaan hyvin perehtynyt ravitsemuksellisiin mielenterveydellisiin asioihin.
ja erittäin mielenkiintoisia havaintoja ja hyvää argumentointia ja jopa osittain ehkä provosoivaa ja nykynäkemykset kiistävää, mutta nimenomaan tällaista keskustelua tarvitaan siihen ohelle. Sitten tavallaan meidän omasta porukasta, jota meitä oli myös tekemässä elokuvaa, niin Henry Brade sitten oli Zeitgeist-liikkeen puolesta, Suomen Zeitgeist-liikkeen puolesta, esitteli resurssipohjaista taloutta sitä semmoisessa yhdessä osiossa siinä elokuvassa. Ja sitten erittäin merkittävä, joka oli mukana tekemässä elokuvaa, niin Vesa Rahkola oli, häntä haastateltiin kanssa ja hän esitti omia näkemyksiinsä pitkin elokuvan. Mä en nyt tästä osannut näkään sanoa mitään fiksua. Sitten mä voisin Freskon haastattelusta sanoa. Nyt tavallaan. Niin aikaisemmin Jacques Fresco oli myös ollut käymässä Ruotsissa ja Vesa Rahkola oli ollut häntä siellä kuvaamassa, niin meillä oli erittäin hyvää ja tällaista niin sanotusti uniikkia, ainutlaatuista haastattelumateriaalia, minkä Vesa oli tehnyt Freskosta. Ja näin sitten me saatiin siitä editoitua sen kanssa, että meillä oli myös Henryn haastattelut, niin erittäin hyvä ja ainutkertainen osio resurssipohjaisesta taloudesta, joka sopi loistavasti meidän elokuvaan ja täydensi sitä näkemystä. So now I've gone through all the persons we interviewed and why they were interesting. Very good. All right, so tell us now about the reception that the film got in Finland. Because I've heard... I think I have a quick, short question. Yeah, sure. Good one. And if you want water, tell me. I will give it to you so that you don't get up, because then Oh, okay. move. Yes, okay. Kun vertaa sitä tähän Amerikan Zeitgeist-filmiin, löydettiinkö tästä suomalaisesta kulttuurista jotain uutta, jotain ruokitsevaa, esimerkiksi syntytieto? Oota, tuon mä funtsin nyt silleen, että mä saan sen hyvin. Joo, että tietenkin kun me alettiin tekemään tätä elokuvaa, niin tietyssä mielessä esikuvana tai mallina oli ne Yhdysvallan Peter Josephin tekemät Zeitgeist-elokuvat aikaisemmin. Ja siltähän ei voi välttyä, että tällaisessa projektissa me verrataan sitä omaa elokuvaa hänen tekemiin elokuviin. Ja verraillaan muun muassa sitä, että mistä samoista teemoista me puhutaan, mistä eri teemoista me puhutaan, minkä takia ylipäänsä tarvitaan suomalainen Zeitgeist-liikkeen elokuva. No yksi selvä syy siihen on se, että Yhdysvalloista tulee niin paljon dokumenttielokuvia, yhteiskuntakriittisiä elokuvia, tällaista. Se ei välttämättä edes vaikuta suomalaisiin. Sanotaan vain, että aha, se on taas sitä Yhdysvalloista tulevaa jotain hömpötystä, yritetään innostaa taas ihmisiä. Mutta kun se tehdään se suomalaisille, suomalaiset tekee sen itse, siinä on suomalaisia asiantuntijoita mukana, kerrotaan selviä suomen kielellä, että nämä asiat koskee Suomea ja suomalaistenkin pitäisi olla näistä kiinnostuneita, niin me saatiin hyvin semmoinen ainutlaatuinen ja elokuva tästä. Ja yksi aika iso teema, se ei niinkään ajallisesti siinä elokuvassa ollut esillä, mutta mun mielestä ainakin tosi merkittävä iso teema on tämä syntytieto, missä Tere Vaden puhui, koska monesti, ainakin itse kun on keskustellut ja seurannut sitä kritiikkiä, mitä Zeitgeist-liike saa, niin se on aika helppo ja se on aika yleistä sit todeta, että jos se perustuu tämmöisen Venus-projektille, niin sanotaan, että Venus-projekti on tietysti ehkä teknokraattinen, utopistinen, tämmöinen ylioptimistinen teknologia, fantasia jopa. Ja sanotaan, että jos se perustuu tälle, niin jos se voidaan osoittaa tavallaan huonoksi visioksi, niin silloin koko hommat menee pohja. Mutta eihän se on vaan kuitenkin osatotuus siitä. Ja Tere oli esittämässä hyviä mielipiteitä. No, ootas nyt. Mä en oikein osaa puhua sen suulla, mutta mä voisin vaan sanoa, mä sanon, että se sanoo tämmöisen hyvän rinnakkaisen lähestymistapan, miltä tulevaisuuden yhteiskunta voi vaikuttaa. No mä sanon näin. Niin tää syntytietojuttu tarjosi hyvän rinnakkaisen näkökulman siitä, mitkä voisi olla hyviä ihmisyhteiskuntia esimerkiksi Suomessa tulevaisuuden kehityslinjoja sen lisäksi tai sen rinnalla, että meillä on tämä Venus-projekti, niin tämä syntytietojuttu ja tämä alkuperäiskulttuureista haettu juttu, niin tuo hyvää semmoista
ei se korvaa sitä tai se ei kilpaile sen kanssa, mutta se hyvin toimii siinä rinnalla. Ja on mun mielestä yksi aika uniikki juttu tässä meidän suomalaisessa elokuvassa, mistä mä oon tosi tyytyväinen, että me saatiin se sisällytettyä tähän. Okay. The response? Yes, because I know that it became very popular. Actually, I even saw a part of it when the first minutes or the first hours it arrived. It was published. Because do you know Tommy Astikainen? Yeah. So he was at my home in Poland when it was released. So we watched a part of it together, but I couldn't understand anything. But it was nice, and I know that it was very popular in many views in a short period of time. So just talk about this, and if it got any response from the media, that kind of stuff. Minkälaisen responssin sitten tämä elokuva saa julkaistua? Kiinnittäisi media siihen huomiota ja miten se levisi? Joo. No ensinnäkin kun tätä elokuvaa lähdettiin tekemään, niin, tai sen tekemisen aikana me tekijät mietittiin, että tietenkin meillä on tässä loistava elokuva käsillä, mutta tämmöisessä projektissa siinä helposti tulee se kysymys, että onko tämä vaan nyt meidän oma käsitys. Tietenkin kun me tehdään tätä, tämä on meidän mielestä loistava, mutta eihän me oikeasti voitu tietää, millaisen vastaanoton se tulee saamaan. Totta kai niin mäkin mietin, että tällaista, että jos on jotain, en mä tiedä, kulttileffoja tai minkä tahansa juttu, joka nousee tosi suosituksi yllättäen. Voiko sellaista tehdä tarkoituksella vai onko se tavallaan aina sattumaa? Ja musta tuntuu siltä, että koska me nyt tehdään tässä tarkoituksella jotain isoa ja meistä tuntuu siltä, että siitä tulee jotain isoa, niin ehkä se sitten floppaakin siihen, että me ollaan oltu täysin väärässä. Ja se ei herätä kiinnostusta ja jos herättää, niin korkeintaan kritiikin kautta, että se tultaisiin jotenkin tyrmäämään. Eli mä tavallaan olin toiveikas, mutta mä koko ajan palautin itteni maan pinnalle ja ei tästä kannata liikoja toivoa. Mutta se näytti sille, että jo siinä vaiheessa, kun alkoi olemaan siinä vuodenvaihteessa 2010-2011 niin kuin kasassa se runko ja mikä se leffa tulee olemaan ja että jo ensinnäkin se tulee valmistua. Siis että me pystytään uskottavasti käynnistää se projekti ja saattaa se loppuun, koska se tavallaan kasvoi koko ajan isommaksi ja isommaksi, vei enemmän resursseja, vei enemmän meidän aikaa, vaati enemmän sitoutuneita, erittäin osaavia ihmisiä. Ja välillä kyllä sitten miettii, että okei, tämä on tosi kunnianhimoinen, mutta saadaanko me tätä valmiiksi? Mutta sitten kun se alkoi näyttää siltä, että kyllä se nyt valmistuu, me alettiin asettaa sille jonkinlaisia julkaisupäiviä, alettiin tiedottaa ihmisille, tehtiin trailereita, niin sosiaalisen median kautta tieto levisi siitä, ihmiset olivat erittäin kiinnostuneita, se tavallaan semmoinen tietyn odotusmomentti sitä kohtaan kasvoi. Ja se jo siinä sen elokuvan loppusuoralla alkoi jo rohkaista sitä, että ihmisiä ainakin vielä nyt kiinnostaa. Että jos me ollenkaan osataan tarjota sellaista sisältöä, mitä me niin kuin pystytään antaa tietoja etukäteen, että jos se ollenkaan vastaa sitä ennakko-odotusta, niin sitten ehkä tuleekin olemaan jonkinlainen, en tiedä, iso juttu tai miten se nyt sanoisi. Ja sitten kun se tuli ulos, niin ensinnäkin meillä oli siitä yksi julkinen näytös heti samana iltana, kun me saatiin se valmiiksi sosiaalifoorumiin. Sinne tuli kiinnostuneita ihmisiä katsoa paikan päälle. Ja se oli ihan kiva, siinä tosi paljon, sali oli käytännössä täynnä, mutta se osoittautui silti, että silti siihen itse nettijulkaisuun verrattuna se oli tosi pientä, koska käsittääkseni tuhannet tai oliko jopa jotkut 10 000 ihmiset katsoi sen netin kautta ensimmäisen vuorokauden aikana, kun se julkaistiin. Eli se semmoinen odotusmomentti, mikä sille oli, niin se oli todellinen ja ihmiset oikeasti ilmeisesti sit odotti sitä elokuvaa ja katsoi ja se tieto levisi nopeasti. Ja käsittääkseni ei edes mennyt, oliko jotain viikkoja tai jotain, niin 100 000 ihmistä oli katsonut sen ja tuosta mediahuomiosta. Mitä mä sanoisin? Sehän ei saanut hirveästi huomioon. Se on ikinä saanut. Niin, että sitten, kyllähän niin kuin ihmiset löysivät sen sosiaalisen median kautta ja ketkä sitä osas odottaa ja kenellä on ehkä ystäviä tiestä elokuvan, niin sitä kautta suusta suuhun ja tällaista levityskanavia pitkin se tieto levisi. Meillähän ei ollut mitään niin kuin tällaista oikeastaan muuta mainostusresursseja, muuta kuin tämä sosiaalinen media, koska ei meillä ollut mitään budjettia, ei meillä ollut rahallista budjettia käytännössä muuta kuin maksaa tekijänoikeusmaksut
tähän elokuvaan. Ja nekin oli pidettävä hyvin minimissä, harkittava, että kuinka paljon meillä on varaa ottaa siihen materiaaliin. Eli mainostuksen piti olla käytännössä ilmasta touhua. Ja sitten me ajateltiin, että yksi juttu voisi olla, että jos media noteeraisi ja nostaisi esille ja sanoisi, että nyt tulee tämmöinen suomalainen kiinnostava elokuva, pienen budjetin produktio, mutta oikeastaan siinä oli ehkä sellainen pieni pettymys. Ei missään nimessä sellainen, mikä olisi pilannut sen koko vastaanoton tai tällaisen, mutta ehkä olisi odottanut, että kun noin paljon ihmisiä se kiinnostaa, niin jos on niin kuin trendi, joka alkaa kiinnostaa ihmisiä, niin silloinhan myös media nappaisi kiinni siitä ja tarkastelisi ja pitäisi esille sitä asiaa, mutta sellaista ei oikein tapahtunut. Pieniä noteerauksia tuli jostain, että nyt on tullut tämmöinen elokuva. Ja sekin varmaan, että se toimittaja, joka sen on tehnyt, niin taas jotain omaa henkilökohtaista kautta on saanut kuulla siitä elokuvasta, mutta ei siitä mitään niin media-ilmiöä todellakaan tullut. Ainut, mitä voisi puhua sitten, mikä liittyy mediaan, niin tätä elokuvaa ennen sitten on tämä, niin kuin, tähän suomalaiseen näyttelijä Riku Nieminen. Oliko se nimi Nieminen? Joo. Ja oikeastaan ainut tällainen mediajulkisuus, se tuli ennen tätä elokuvaa, joka ei erityisesti pelkästään elokuvaan liittynyt, vaan Zeitgeist-liikkeeseenkin ylipäänsä Suomessa, niin Riku Nieminen, näyttelijä, joka sitten nostettiin esille, että hän edustaa tätä liikettä. Se oli, kaikki maine on loistavaa ja hyvä, että saadaan liikettä esille, mutta siinä media jotenkin vähän oudosti tai välinpitämättömästi onnistui luomaan aika semmoisen oudon kuvan, että se on jonkinlainen kultti tai tällaista. Ja sitä kautta sitten myös tuli ilmi, että nyt tämä tämmöinen outo kultti on tekemässä jonkun elokuvan. Mutta mä luulen, että loppujen lopuksi se kaikki oli kuitenkin vaan positiivista. Että tämä mulla on sanottava siitä, miten media reagoi tähän. That's about the media. All right, well then. You can make noises for a moment if you want. Okay, now tell me something about the future of the movement and you in the movement. How do you see it? Are there any new, I don't know, video projects coming on? Any big events that you're going to attend in the Finnish chapter and all that? The future of the movement. Nyt sä et kauheasti taida ottaa osaa liikkeeseen, mutta mitkä on sun omat vallankumoussuunnitelmas? Ehkä niistä voisi kertoa. Guys, thank you. Niin joo, että mähän en noin muuten ole hirveästi mukana liikkeen muussa toiminnassa, että näyttää sille, että se ajanhenkielokuvana, mukanaolo ajanhenkielokuvassa oli se isoin juttu ja merkittävin juttu. Totta kai edelleen kiinnostava liikessä on paljon ihmisiä näin, mutta mä en ole sellaisessa näissä tapaamissa tai esimerkiksi paljon keskustelua tapahtuu internetin kautta. Mä en oikein sellaiseen osallistu, se ei ole mun tyyppistä touhua. Mutta mielelläni aina seuraan ja kuuntelen mitä tapahtuu ja varmasti aina tulee tilaisuuksia tapahtumia, mistä tuun olemaan mukana. Ja edelleenkin siis niin kuin nuorisoliikkeenä ja globaalina liikkeenä niin on sitä mieltä, että Zeitgeist-liike on oikealla asialla ja se on semmoinen, mistä monien ihmisten on syytä olla kiinnostunut ja monet nuoret ihmiset tulee olemaan kiinnostuneita. Ja miten tämä maailma tulee muuttuu lähivuosina, niin mä uskon, että tämä liike tulee tarjoamaan hyvin sellaisia avaimia, ajattelukeinoja, tapoja ymmärtää tätä meidän nykymaailmaa, nykyyhteiskuntaa ja sitä muutosta, missä me eletään. Eli erittäin hyödyllinen liike, elinvoimainen liike, kaikkea tällaista positiivista siihen liittyy ja uskon, että tulee olemaan tärkeä ja hyödyllinen jatkossakin. Good. Now, Okay. let's turn into the future of the world, basically. How do you see the whole transition period? You know, what elements will there be? How long will it take? Will it happen? Will it not happen? Okay. How do you see the transition period? Can I have water? Yeah. Because I'm going to talk a lot. You guys want to go and grab some coffee in the Starbucks or something? Well, no, we're going to the shop right away when Harry comes, so you won't be left alone here. Is farting allowed? Well, thank you. Actually, he's going to talk a lot.
I'm going to ask you beforehand because Me or him? you. Me. I myself, I will talk, of course, about this Venus project and stuff, but I have quite kind of pessimistic Some people future. have, and that's also you know, Okay. that's- So you don't mind, and you know, it will not be sugar covered. yes. It comes about. It will probably be very violent and bad unless something super happens. So there are people who are pessimistic about it. Some people are very optimistic, and I want to show all of these approaches because there is no one good approach, in my opinion, right? So you can talk the way you see it. Don't Okay, adjust that's- it to anything. That's wonderful. So yeah, tell him. Kuinka tämä tapahtuu, tämä transitio sitten resurssipohjaiseen talouteen, vai tapahtuuko se? No ensinnäkin mä oon, mitä nyt tulevaisuudesta voi sanoa, niin sehän on tosi vaikea teema, mutta mun mielestä ehkä mun ajatteluun vetoavia ja tietysti mielessä uskottavimpia näkemyksiä siitä, mitä tulee tapahtuu, niin se ei ole sen tyyppinen muutos yhteiskunnassa, että me niin sanotusti nykymallisesta yhteiskuntajärjestelmässä tahdolla tai tämmöisellä ihmisten päättäväisyydellä yksin siirryttäisiin yhtään minnekään, vaan se näyttää sille, että täällä on käynnissä tiettyjä prosesseja maailmassa, jotka tulee ajaa meidät. Ne tulee ajaa meidät tiettyihin tilanteisiin, joihin ihmisten on reagoitava. Niin kuin esimerkiksi ympäristökatastrofit, humanitaariset katastrofit, kaikki väestön kasvuun liittyvät asiat, öljyhuippu, kaikki nämä asiat, mitä me ollaan nostettu esiin ajan hengessä, niin se korostaa nimenomaan sitä, että se muutos ei vaan odota tekijäänsä, että se odottaa siellä, että joku rupeaa sitä tekemään, vaan ne prosessit on käynnissä koko ajan. Ja niin kuin monet ympäristöliikkeen piiristä on huomauttanut, ne olisi pitänyt aloittaa jo, sanotaan silloin, kun ympäristöliike nousi ylipäänsä globaalin tietoisuuteen 60-luvulla. Silloin olisi alkanut pitää tekemään näitä juttuja. Jacques Fresco jo tähän aikaan käsittääkseni puhui näistä asioista. Öljyhuippu nostettiin esille tähän aikaan, ympäristötuho, monet asiat nostettiin esille. Ja kuten sanoin, niin mun mielestä ehkä uskottavimpia ajatuksia näistä on se, että me aletaan olla aika myöhässä tässä asiassa. Eli Venus-projekti sellaisenaan, kun sitä parhaimmillaan voisi kuvailla, mikä se tulisi olemaan, se on aika optimistinen mun mielestä. Että enemmän tämmöiset skenaariot voisi olla uskottavia, missä luonto kurjistuu, köyhtyy, ekosysteemit ja ylipäänsä koko tämmöinen maapallon kattava ekologinen systeemi häiriintyy jollain tavalla. Ilmastonmuutos, lajien häviämistä, aavioikoitumista ja nämä asiat. Myös ihmisyhteiskunnat, kun yleensä esitetään tämä ajatus, että kun tulee kurjuutta ja niukkuutta ja ihmisyhteiskunnat joutuu ongelmiin, niin sitten otetaan toisia kädestäkin ja ymmärretään ne ongelmat ja parannetaan maailma. Mutta moni on kyllä hyvin osoittanut sen, että enemmänkin kurjistuminen, ahtaus, resurssit, joista joudutaan kiistelemään, ne ei tuo sitä harmoniaa, vaan ne vie viimeisenkin mahdollisuuden siitä. Ne aiheuttaa lisää sotia, etnisiä jännitteitä. Ennen vakaat yhteiskunnat, jotka saattoi elää vauraudessa, kun ne kohtaa niukkuuden ajan, ne muuttuu epävakaiksi ja hajoaa käytännössä. Eli tämmöiset suuret ihmiskeskittymät, mitkä on aikaisemmin ollut hyvin organisoituja, moderneja, esimerkiksi länsimaisia yhteiskuntia, ne menettää sen kykynsä pysyä organisoituna ja käytännössä se järjestelmä romahtaa. Silloin ne ihmiset on vaan ihmisiä, jotka järjestäytyy, mitä järjestäytyy. Tuskin kaikki rupeaa tekemään niin sanottuja fiksuja asioita ja jopa tällaiset asiat niin kuin terveydenhuolto, elintarvikehuolto, mistä me ollaan kaikki riippuvaisia, jotka on nykyään tosi keskitettyjä, niin siitä voi tulla tosi pahoja ongelmia niin kuin ihmisten välille. Sen takia mä näkisin, että se transitio tai muutos, joka tähän maailmaan tulee olemaan, se tulisi olemaan aika synkkää. Melkein voisi nostaa esille vaikka jotain tällaisia, niin
sanotaan nyt, mikä aika hyvin määrittelee tämän mun ajatusmallin. Tässä on post-apokalyptinen ajatus, tai onhan tällaista elokuvagenreäkin Yhdysvalloissa, niin kuin tai Mad Max ja mitä tahansa, missä ihmiset tavallaan repii raunioista sen, minkä saa irti ja koittaa pärjätä ja pienissä porukoissa ja tyyliin sotii keskenään. Jostain syystä mä oon viime aikoina sanonut semmoisen käsityksen, että kenties tämä tulee olla se todennäköisin vaihtoehto. Mitenköhän siis tosta kyllä voisi puhua lisää, mutta pitäisikö mun vielä sanoa tosta Venus-projektista mä voisin sanoa. Et sitten myös vähän toisenlaisia visioita, että oletetaan, että tämmöinen meidän globaali yhteiskunta ja ihmiskunta pysyy tämmöisissä systeemeissä ja toimintatavoissa niin kuin nyt pysyy, että mitään romahdusta ei tule, varmaan tulee jotain ongelmia. Ainahan ihmiskunta on tämän niin sanotun kehityksen aikana kohdannut ongelmia, uudenlaisia ongelmia, mitä ei osattu odottaa. Että odotetaan, että se pysyy tällä tietyllä linjalla ja se ei romahda, mutta sekin taas siitäkin huolimatta voi tulla uudenlaisia haasteita. Esimerkiksi jotkut näkee, että tällaiset globalisaatioprojekti noin ylipäänsä, vaikka siitä puhutaan tosi positiivisen sävyyn ja niin sanotusti se on saatu myytyä ihmisille ja länsimaisille ihmisille tosi positiivisena projektina, mitä me halutaan viedä eteenpäin, mutta näyttää sille, että se ei pysty täyttämään kaikki sen lupauksia. Eli se ei pysty täyttämään tällaisia asioita niin kuin tasa-arvolupausta, oikeudenmukaisuutta, ihmisarvoa, ekologista kestävyyttä, vaan enemmänkin näyttää sille, mä oon alkanut miettiä, että globalisaatio nykyisellään, ei ideana, vaan nykyisellään, miten se on toteutunut, se on enemmänkin tämmöinen vapaa markkinatalouden Trojan hevonen, millä se myydään se asia. Siitä tulee, niin kuin suomalainen kulttuuriantropologi Matti Sarmela on aavistellut, mihin nämä trendit johtaa, niin tämmöisestä globaalista ympäristöajattelusta tulee niin sanottu seuraava lähetyskäsky länsimaiselle yhteiskunnalle. Eli siinä, missä nykyään me ajatellaan, että meidän oikeutus meidän vallankäyttöön ja miten me vaikutetaan muihin maailman maihin lähtee siitä, että me viedään demokratiaa, me viedään terveydenhuoltoa, me viedään tasa-arvoa, me viedään hyvää teknologiaa esimerkiksi. Mutta tämä Sarmelan ajattelu on osittain sellaista, että näiden lisäksi tai näiden ohi jopa kiilaa tämmöinen ekologisuuden lähetyskäsky. Eli ne, mitkä tunnetaan nykyisin länsimaina, niin puuttuukin sitten globaaleihin asioihin ja alkaa vaikuttaa globaalin maailmaan sen takia, että he pitää ekologisen järjestyksen yllä. Ja mun mielestä sekään ei ole kovin positiivinen maailmankuva. Ja. No se nyt taas meni ohi. Mä en taas onnistunut puhua Venus-projektista. No mutta ehkä sä puhut siitä sitten enemmän. Now I talked about future. Sama kysy, tarkoitiko se ekofasismia niin sitä skenaariota? Niin, no joo, se on yksi sana sille. Saa One kuulostaa message, the message. hyvä semantiikan kannalta. Talk to this camera.